Maa-artisokka on toiselta nimeltään mukula-artisokka, mutta mikä se nyt sitten oikein on? Se on asterikasvi, joka tuottaa syötäviä maanalaisia juurimukuloita. Maa-artisokan mukulat on tyypillisesti muhkuraisia ja siksi hankalasti kuorittavia. Kuoren väri vaihtelee vaalean ruskeasta vaalean keltaiseen. Ja kun tämmöisen mukulan halkaisee, niin sieltä paljastuu hyvin tämmöinen vaalea, lähes valkoinen malto. Maa-artisokka on maultaan aika semmoinen mieto, pähkinäinen ja aavistuksen makea. Maa-artisokka viihtyy hyvin viileässä ilmastossa ja sitä onkin viljelty Suomessa jo 1600-luvulta asti. Sen vehreä kasvusto kasvaa jopa 2,5 metriä korkeaksi ja onkin hyvin näyttävä näky pellolla. Myöhään syksyllä kasvustoon ilmestyy kauniin keltaiset kukinnot. Ne muistuttavat etäisesti auringonkukkia, mutta ovat paljon pienempiä. Maa-artisokan sadonkorjuu suoritetaan loka-marraskuussa, kun kukinnot ovat lakastuneet. Maa-artisokan monivuotisuutta voidaan kuitenkin hyödyntää. Ja toinen sadonkorjuu mahdollistuu keväällä. Miten sitä maa-artisokkaa voi sitten oikein käyttää? Sitähän voi käyttää monella tapaa. Muun muassa paahtamalla sen uunissa, jolloin se pähkinäinen maku korostuu. Sen voi myös keittää tai soseuttaa, friteerata tai jopa kuivata. Ja jos maistuu, niin raakanakin voi syödä. Seuraavaksi voidaankin sitten pohtia, että mitä kannattaa yhdistää maa-artisokan kanssa. Totta kai perussuola ja pippuri toimii aina, mutta yrteistä voisi kokeilla rosmariinia tai timjamia. Ja hedelmistä päärynä tai omena voisi toimia kans tosi hyvin. Hunaja ja sitruuna on tietysti hyvä yhdistelmä. Ja manteli, erilaiset pähkinät. Maa-artisokka on tosi terveellinen juures. Ja sen takia tähän on koottu semmoinen pieni ravintoarvovertailu perunan kanssa. Energiaa ja hiilihydraatteja maa-artisokka sisältää selkeästi paljon vähemmän kuin peruna. Mutta sitten taas kuidun osuus on huomattavasti paljon suurempi maa-artisokalla. Jopa 16,4 grammaa 100 grammaa kohden. Perunalla vastaava luku on vain 1 gramman verran. Myös sokerien osuus on himpun verran suurempi maa-artisokalla. Näiden tietojen pohjalta voisi siis sanoa, että maa-artisokka voisi sopia urheilijoille, laihduttajille tai jopa diabeetikoille. Ja miksi näin? No, maa-artisokka sisältää runsaasti inuliinia. Inuliini on siis hiilihydraatti, joka hajoaa ihmisen elimistössä hedelmäsokereiksi. Se on samaan aikaan myös prebiootti, ja se lisää näiden hyvien maitohappobakteerien määrää ihmisen ruoansulatuskanavassa. Valitettavasti inuliinillakin on ne omat huonot puolensa. Se voi siis aiheuttaa osalle käyttäjistä ilmavaivoja, mutta aloittamalla vähän pienemmillä annoksilla, niin keho kyllä tottuu.